swear I'm real as fuck, and I promise that I'm here regardless if I'm here enough. Goddamn. Ja morjesta vaan kaikille, se on Maksimi täällä taas. Ja tervetuloa Maksimin kanavalle. Tänään teillä olisi tarjolla BO3. Ja siinä niin Hunterissa pelataan Kill Confirmedia kuten yleensäkin. Ja 32-12 niin statseilla. Ihan hyvät statsit, ihan semi-hyvät statsit. Tää nyt oli vähän semmonen gameplay, jonka mä nyt vaan tunkasin, koska siinä nyt meni silleen semi-hyvin. Että ei nyt mikään kuninkaallinen suoritus tai mitään, mutta niinku kuitenkin silleen, että sitä nyt kehtää kuitenkin näyttää, että se ei ole nyt mikään niinku raiskaus ja tälleen. Varmaan moni ihmettelee teistä, minkä takia mä en oo tehnyt, niin toi ei varmaan kukaan ihmettele, mutta mä uskoisin, että jotkut ehkä toivottavasti ainakin niin ihmettelisi sitä, että minkä takia mä en oo tällä hetkellä tehnyt. Niin noista uusista mappakeista. Viime viikon tiistaina niin julkaistiin tuo mappipaketti uusi. Ja siinä uudet mapit ja mikä se oli? Mikä se nyt oli? Eclipse, se taisi olla se mappakin nimi, eli DLC 2. Ja siitä tosiaan julkaistiin ne, ja mä en oo tehnyt niistä videoita valitettavasti. Mä yritin tehdä tossa pari päivää sitten, mutta mulla meni niin kovasti huuruun, kun mä yritin niitä live-kommentaroita tehdä, koska mä en vaan onnistunut missään, niin mä en sitten tehnyt. Ehkä pitää vaan joku parempi päivä löytää, että mä niitä teen. Et varmasti jossain vaiheessa tulee, mutta ei nyt ihan vielä. Et katsotaan nyt, missä vaiheessa mä saan taas silleen, että teenkö mä edes ylipäätänsä live-selostuksen, vai koitanko mä vaan niissä takoon jotain suhkot hyviä gameplaytä ja sen jälkeen sitten oman mielipiteeni niistä kaikista teen. En tiedä, katsotaan sitä sitten. Mutta mulla oli aihekin tässä tälle videolle. Ja koska tosiaan kesä lähestyy, niin voidaan puhua vähän kesätöistä. Kaikki on tälleen, että niin suurin piirtein varmaan suuri osa minunkin kahtista on silleen, että jes, koulu niin loppuu kohta ja alkaa kesäloma ja pitkät lomat. Mutta periaatteessa se ei niin kuin periaatteessa melkein tarkoittaa sitä, että sitten pitäisi myös tehdä niitä töitä. Pitäisi hankkia vähän rahaa ja ja siinä meneekin sitten loma on vaan silleen, että okei, god damn it, pitää koko kesä tehdä töitä, että saa rahaa, että on sitten taas kouluaikoina mahdollista vaan käyttää sitä rahaa. No ehkä se monella vielä, jos niinku yläaste, ala-aste tälleen ikäisiä tälle kanavalla vielä on, niin ehkä se ei vielä siinä vaiheessa sinänsä se kesätyö tuo. Ehkä no yläasteella, ehkä siinä 8-luokalla sanotaanko näin, että sitten pitäisi oikeastaan varmaan suurin piirtein ruveta. Paitsi tietenkin vanhempanne ovat miljonäärejä ja hyvin rikkaita ihmisiä ja antavat teille ihan saatanasti rahaa, niin sittenhän sillä ei ole periaatteessa mitään väliä. Sitten niin mutta on se periaatteessa ihan, en mä tiedä. Mutta kuitenkin joka tapauksessa melkein se on niinku jokaisella niin suomalaisella niin nuorella niin olisi tarkoitus niin että kesätöitä tehdään ja sitä niin tarjotaan. Varmasti monet teistäkin on hankkimassa kesätöitä, toivottavasti ainakin, koska se on kuitenkin ihan, se on tulevaisuuttakin ajatellen, niin se on ihan niin hyvä juttu, että saa vähän sitä kokemusta siitä työelämästä ja tälleen. Vaikka itsellä ei kyllä nyt sanotaan näin, että nämä, mitä mä oon kesätöissä ollut, niin ne ei kyllä ole mitään semmoisia hirmuisia niin opettavia ollut. Et ne on vähän ollut semmoisia poskille läpsyttelyä silleen. Et en mä tiedä, ei kuitenkaan voi niinku sanoa, että onhan se niinku pieni osa sitä, että miltä se työelämä tuntuu, mutta kyllä se on jotenkin aina välillä, mitä ainakin minulla, toivottavasti mulla on toisaalta ollut ihan hyvät työpaikat sinänsä, että missä mä oon pystynyt olemaan. Mä oon ollut talonmiehenä tai tämmöisenä talonmiehenä, niin tuolla on meillä tommonen jokkisrata, niin siellä on ollut, se oli hauska työ. Mukavaa oli aina, kun oli lämmintä, koska silloin se oli semmoinen työ, että siellä ei hirveästi tarvinnut tehdä mitään. Et se oli vähän semmoista, että se vaan oli se kesätyö. Et mä niinku olin vaan siellä, seurasin, tein jotain pikkuhommia ja sitten suurin piirtein olin puhelimella sen loppuajan sitten siitä työstä. Et se ei nyt sinänsä hirveästi ollut semmoinen työ, koska siellä ei oikeasti ollut töitä, mutta eikä siinä easy money. Mutta varmaan teilläkin niinku jotain. Monet varmaan johonkin kauppaan menossa, tai sitten jos vanhemmilla on jotain mahdollista kesätyötä tälleen, niin niiden kanssa niille sitten niin töihin tälleen. Mutta oikeasti ihan tähän nyt heti näin väliin, niin laittakaa ihmeessä niitä kommentteja, että ootteko menossa kesätöihin ja minkä näköistä kesätyötä, tai ootteko tehnyt kesätöitä. Ja monet varmaan nyt sitten, jotkut saattaa varmaan olla jo työelämässä teille niin kuin sitä, että opiskelut on jo takana ja teille niin kuin periaatteessa enää sitä niin kuin sitä niin sanottua opiskelua on, vaan työ ootte jo työelämässä, niin silloinhan teille ei niin kesätöitä edes olekaan, koska te olette töissä ja teille edes kesälomalle. Mitä mä edes sanon? Mut kuitenkin, mietitään nyt niin kuin kesätyöt. Mä en miettinyt taas yhtään, niin kuin, kun mä rupesin tätä kommentoriotakin. Mä ajattelin vaan, että katoin, että hei helvetti, että taas on viikko mennyt, että mä en ottanut minkäännäköistä kommentaria, että minkäännäköistä videoa, niin mä ajattelin, että pakko tehdä. Mulla on ollut vähän nyt, mä en tiedä, ei ole vaan ollut motia. Mä oon halunnut monesti striimata, mutta mun nettiyhteys ei ole viime viikonloppuna ainakin, niin nettiyhteys oli niin huono, että silloin ei pystynyt niin striimaamaan. Ilmeisesti oli Twitchissä jotain vikaa tälleen.
ja näin. Mutta ei nyt puhuta taas, mennään vähän ohi tästä asiasta, vaan puhutaan nyt niistä kesätöistä. Joten oikeasti laittakaa niitä kommentteja, mitä kesätöitä te olette tekemässä. Itellä siis tosiaan, missä mä oon ollut kesätöissä, niin on tosiaan ollut siellä ralliradalla. Sitten mä oon ollut kaupassa töissä, joka on oikeasti niinku, ehkä niinku tylsin homma, mitä niinku oikeasti on ollut. Se on niinku ehkä lähinnä semmoista, että mitä varmaan niinku oikeastikin, jos kaupassa työskentelee. Niin jotkut saattaa sitä tykätä, mutta siis niinku oikeasti se oli sitä hyllyjen tyhjentämistä ja avattiin pakettia ja pistettiin oikeille paikoille oikeisiin hyllyihin ja tämmöistä. Niin se oli niin tylsä. Se oli alkuun, pari päivää oli silleen, että okei, kyllähän tätä tekee tälleen. Mut sitten kun se rupesi, se pari päivää meni ohi, niin sitten se oli silleen, että taas näitä pistetään purkkiin. Taas maitoja laitetaan sinne kaappiin ja tälleen. Ja on vaan silleen, että God damn it. Missäs muualla mä oon ollut? Sitten mulla oli kanssa tosi hauska semmonen kesätyö, missä mä sain itse melkein sanoin, että joo, mä voin tehdä teille tämmösen. Mä näitä VHS-kasetteja muutin, koska mulla on tommonen tuossa kaapin päällä varmaan, jos ootte kahtonut noita kommentaari tai noita room-setuppeja, niin niissä ootte varmaan ehkä nähnyt, on tosiaan tuo, millä pystyy niin tota VHS ja muuttamaan DVD, niin sitä tein niinku pari viikkoa. Siitä saiko, se oli kanssa niinku käytännössä aika ilmaista rahaa, et niinku sillensä, että se oli semmoinen työ, mitä piti tehdä, mutta se oli periaatteessa, koska se on niin helppoa, laitat vaan niinku VHS sisään, pistät sen nauhoittamaan, pelaat siinä samalla, katot, että okei, nyt se on tehnyt sen, otat ulos, vaihat CD tai vaihat VHS, ja pam pim pam pum, easy money, easy life. Sitten myös toinen yksi, missä on ollut, niin mansikoita myymässä. Se ehkä oli niinku semmoista, niinku ehkä yksi hauskimmista kesätöistä loppuun se kuitenkin. Et niinku, vaikka se nyt periaatteessa olikin silleen, että niinku se on semmoista niinku myymishommaa, ei niinku mitään semmoista, mitä mä tulisin luultavasti tekemään niinku aikuisena. Vaikka aikuinenhan minä periaatteessa olen, mutta sitten kun niinku opiskelut opetan tälleen, niin ehkä sen jälkeen niin voi, se on vähän semmoinen homma, että mitä mä en luultavasti tule. Mutta se oli silti hauska. Se oli tosi hauskaa niinku ihmisille jutella, myyä niille mansikoita ja sitten se oli just semmoista niinku ihan hauskaa. Ja toki siinäkin sitten oli se, että koska me asutaan semmoisella pienellä kylällä, että se oli suurin piirtein, että siellä nyt päivässä saattoi joku 30 ihmistä käy. Sitten sä oot siinä niinku sen 6 tuntia ja 30 ihmistä käy, niin siitä voi sitten laskea, jotka on hyviä matikassa, että montako ihmistä se oli per minuutti tai per 10 minuuttia tai tälleen. Että siellä hirveästi ei porukkaa käy. Nyt niinku hauskaa se oli sinänsä, mutta se välillä oli sitten tosi tylsää, koska sinne ei välttämättä porukkaa kukaan tullut. Yksi mummo siellä kyllä kävi ainakin joka päivä, että se varmaan kävi kyllä ei pelkästään niiden mansikoita, vaan kävi varmaan ihan vaan boristamassa, että teet jypää! Koska mä itse ainakin kuulin sitten siltä työnantajalta, että olin saanut tosi paljon hyvää palautetta nimenomaan minä. Että siinä oli sitten ollut toinen kanssa, joka oli toisella, että no joo. Jos hän katsoo videoita, niin eipä kerrotakaan sitä. Mut kuitenkin, mansikan myynti, se oli ihan hauskaa. Se ei niinku mitään valittamista siinä. Että niinku, kyllä kesätöitä kannattaa tehdä. Se on semmonen homma, että oikeesti se on aika pieni palkkasta loppuun, että aika vähän niin kuin siitä maksetaan. Toki varmaan riippuu kunnasta ja tälleenkin, että esim. Niin kuin nämä, missä mä oon ollut, niin se on ollut niin kuin kunnan kautta, että kunta maksaa. Se on niin kuin, ennen kuin mä täytin 18, niin se oli 30 päivältä ja nyt se on 35 euroa, koska on täyttänyt enemmän, tai on täyttänyt jo yli 18. Menikään se silleenpäin? En ole ihan kyllä varma, miten päin se meni. Mutta jotenkin päin se silleenpäin, kuitenkin se päin, jotenkin päin se meni niin kuin silleen. Mutta kuitenkin kesätyötä kannattaa tehdä. Siitä, vaikka sitten saa vähän rahaa, niin se on kuitenkin vähän se. Se on enemmän. Sillä pystyy sitten niin kuin suurin piirtein elämään nyt pari viikkoa, kun CSGO-skinejä pystyy ostamaan ja CSGO-laatikoita. Goddammit, Kaapen, mitä oot mennyt tekemään? Kuitenkin. Mutta tää video alkaa olla lopussa, toivottavasti tykkäsit tästä. Tää oli nyt taas vähän tämmönen, mä en tiedä, että mitä mä tässä höpötin. Mutta kesätyöt. Kannattaa hakea, jos ette ole vielä hakenut, kannattaa tehdä, jos ette ole vielä tehnyt. Ja se on kuitenkin aina, pieni raha on kuitenkin iso raha ja tälleen. Mut kuitenkin, maks viikittää kuittaa tältä erää. Me nähdään seuraavassa jaksossa, mitä ikinä teenkään. Se on sienasti. Moi moi. Sammutas.